Suorana. Voi paska. Aika hyvin, ne on päässyt sniikkaa sinne. Mä huomaan. Vai sekin tuppasi takaisin. Vai 3 HP:stä. No niin. Mies mun ruumilla. Miten meikö? Älli tälle. Tää on aika balls deepia tuonne PD:llä tuolla. On vähän joo. Siellä Northwest kulmassa on vielä yksi tyyppi. Käppi pitäis valuu. Mä laitan kun sä pysähdyt siihen kohdaan. Tässä. Laitin haapi. Kyllä se rälli. Ota sen pois. Mä jo kaivan sit tuon fobin pois. Eihän ne välttämättä ois saanut sinne logia, kun Ei oo kakkonen. saanut. Ei mikään kiire. Mä jää kyttää rälliä. Se Petli on aika kestävä tuo nurkka nyt. Sinne jää jumiin ihan 100%. Saanko sen kaivettua? En mä saanut sitä kaivettua, sinne jää jumiin. Siellä on savut mennä varmaan se Claire. Se kato, kun se on se niin arvo siinä edessä, sä et pääse sen läpi mistään nurkasta. Niin käy aika kusisesti, joka yrittää sitä tehdä. Siinä on savuussa vieläkin nopeasti. 3 jäävät. 2 jäi. Joo. Haluatteko siesiä vai otaks mä ton fobi alas? Otan fobi. Ei. Viho on vissiin iistissäkin. Jep, se toi sieltä pohjasta, että se iisti.